Hyvä Annika, hoitaa! Joo. Nyt vois melkein kyllä känkyllä. Niinpä, Raksin lääke, sitä Hesburgeriin. Häh? Niin. Raksin katta Hesburgeriin. Ketkä tässä edes enää on mukaan? Juppi tai Jappi. Sieltä tuo mua paremmin toinen, niistä menee sua vastaan. Ei voi nyt minuttaa, hei. Ja sitten se voittaa, matsin voittaja on tämä matsin voittaja on. Eikö häviäjä? Ei. Mitä voittaa seuraava ja seuraava? Niin sit mä olen kolmella tai joku. Eikä. Joo. Miten sä teet? Miten nää tuossa luuhasta? Niin, siinä on ne joka vanhoja. Kato, kun täällä on 2 sivusta. Ja täällä on 4. Eikö niin, se toinen nousee sinne. Niin pitää voittaa silleen niinku... Ei sä koko yksimatsi voittaa niinku. Sitten on luusatkin naadessa. Se menee viimeisfinaalissa. Eikö niin oo? Eikö niin? Mut pitää voittaa. Viimeisfinaalin häviää ja menee luosaan. Joka tapauksessa. Ehkä sitä känkyllä. Mind Games. Tää on niinku ensimmäinen kerta, milloin mua pelottaa Annika. Nyt turnauksessa. Mä häviän Annikalle. Ei sais. Ei saiskaan. Mä koulutin Annikan joskus 1 000 000 vuotta sitten. Sitten se otti vallan. Nyt se on uusi Beach-mestari. Niin hävisit mulle. Sulle ei oo mikään paha hävitä. Sä olet Suomen paras pelaaja. No niin, mutta Beach. En oo kovin paljon pelannut sille. No ihan sama. Sä olet vaan paras pelaaja. Ei. No niin, no siinä on se tietysti. Sä saat pelata. Jaa. Kiitoksia sieltä. Olipa jalotta kuolla vain. Älä nyt. Mä oisin voinut voittaa ehkä hyvin pienellä prosentilla.